kaadutko ekalla laskulla? En muuten kaadu. Hei vaan, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaankin, tai itseasiassa koko video ollaan Vuokatissa. Nikon ja Jonin ja Jessen ja Ollin ja Jannen. Oliko siinä kaikki? Kaikkien kanssa. Siinä on kaikki. Tultiin tänne tämmöselle pienelle minilomalle. Kai tää lomaksi voi kutsua. Tultiin tänne eilen perjantaina yöllä. Meidän Helsingistä lähti vähän viivästyi, niin me oltiin vasta kahden aikaa perillä. Nyt lauantaina ollaan jo mäessä. Kaikki muut laskee jo laudoilla. Mä oon cool, jopa mä lasken playdeillä, jotka on 90-luvulta. Vähemmästi, onks nää niin vanha? No on aika vanha. No muun muassa laittomat, näissä on tämmöset laittomat siteet, jotka irtoo, tai siis ei irtoo kaatuessa, joten jos mä kaadun, niin mun lähtee jalka irti. Ja lapset kuuluu käyttää kypärää. Itse en löytänyt omaa kypärääni kiireessä. Mutta en mene metsään tai en lyö päätäni mihinkään. Koitan luvata sen. Ollaan vähän aikaa oltu täällä, tai muutama tunti täällä jo laskemassa. Ja nyt mennään laskemaan vielä kerran ja sitten lähdetään takaisin mökille. Joten laitetaan tähän seuraavaksi vähän laskupätkää. Niko tekee teille hienon tempun. En! Suolaus. Aika kova oli nyt tuo. Samanlaisia videoita nyt kuin John Olsonilla, mutta hyvin lähellä. Ollaan kuitenkin täällä Sotkamon alpeilla. Miten oikeesti on aika, että kauan meillä menee tuohon mäen laskemisessa, koska tähän menee niinku törkeä matka tähän ylösmenemiseen. Jep, enemmän tähän menee. Noniin, 16.14. Me lähdettiin laskeutumaan alas. Melkein 16.15. Nyt on tasan 16.15. Se just kerkes vaihtui 16.17. Se ei ollut edes 2 minuuttia. Joo, mä väittäisin, mä tulin tähän, kello oli, toi oli 6. Niin, mä jäin venaille tonne, kun mä kuvailin. Jep, eli alle minuutissa tän niinku laskee. Noni, sit seuraava. Nyt se vaihtui 18. Lähdetään ylös. Virallinen aika, 16.25. Eli 7 minuuttia kesti tulla ylös, 1.5 alas. Aivan järjestä. Oliko niinku... Mikä on mielipide tosta Vuokatin rinteistä? No mitenköhän mä sen nyt nätisti sanoisin? Ei tarvi varmaan tulla enää. Mutta nyt lähdetään hakemaan kauvasta illaeväät ja sitten möggi. Saavuttu mökille. Täältä löytyy keittiö. Niko täyttää jääkaappia. Voidaan krips-tyyliin näyttää, mitä me jääkaapista löytyy. Se on itse asiassa yllätys, koska Olli on käynyt kaupassa tässä välissä. Mutta huomaamme, Olli on käynyt kaupassa. On siellä ruokaakin. Täällä on niin paljon kaljaa, että mä voidaan kaljaa. Meillä on ongelma. On. Nyt odotellaan, että meidän kylpyläihmiset tulee tuolta Katinkulan kylpylästä huuliuttelemasta. Niin päästään tekemään ruokaa. Moni on kysellyt, eli siis ei kukaan. Niin tossa on meidän Lafkan Sans alkuperäinen logo. Se, mikä on meidän vaatteissa. Ollilla on päällä. Herra jästä, samaan aikaan. Toi, mikä on meidän paidossa, toi logo, niin se on alun perin tehty tähän Nikon lumilautaan. Ihan tämmöisenä tarrana, mutta siitä tuli niin kiva, että me jäljiteltiin se sitten tuohon meidän paitagrafiikkaan. Nyt se on Niko ilman paita. Jessen keittiössä Niko ilman paita. No meni jo. Me esiteltiin sun kaupat. Mutta saat sen. Onko nämä jo esitelty? Ei. Me aiomme tehdä tämmöisiä tänään. Tehdään tähän semmoinen kohta, että tähän ruokaan tarvitset. Tämä tulee lisää. Minua. Näin teet coolin vlogit. Meillä on tämmöstä valmista bullet pork -juttua. Eiks tää on valmista? On. Tää vaan pitää lämmittää jossain vuodessa. Mikä tää? Kastike. Chipotle kastike. Menneekö se tonne? Menee. Niinku nyt? Nyt. Ihan just kun mä ootan. Ei yhtään pisaraa lattialla. Puhdas. Ja sitten, koska tää ei oo kauheen kaunis näky, tää meidän liha, näin.
se syntyy vasta tuolla uunissa, niin pitää vielä peittää se alumiinifoliolla. Mitä sä mietit? Mä mietin sitä pitopitalle näin, että näkyy latkalla. Se muuten käy. Tää on siis tosi kiva, kun tää mun kamera vaan kiertää. Ensin Olli vähän vlogaa ja nyt Niko vähän vlogaa. Ja... mä ottaisin... Perustakaa omat kanavat. Mitä? Mutta enhän minä semmoista menisi ikinä tekemään. Joku itse asiassa kysyy, että milloin tulee Olli. Olli, milloin vide? Enhän minä nyt omaa kanavaa voisi itse tehdä ikinä. Tässä ei, ei, kyllä, ei kyllä noilla puheilla ajoilla, niin ei kannata. Mä etin tässä patalappuja, että me saatais meidän lihat pois uunista, mutta... mikä siellä on? Totuuden hetki. Meillä on nyt jonkinnäköinen nesteenpoisto-operaatio menossa. Kyllä. Tuleeko sitä mitään? Itse keksin. Pro tip. Hyvää työtä. Miks tää käy koko ajan? Niin kun sä voit katkaista sen kyllä. Näitä voi katkaistakin. Ole. Ole. Onko hyvä? Kaikki odottaa nyt. Mitäs tää saalassa? Onko arvio niinku... aika lähellä timanttista. Onko testissä? On. Tänään on testissä hän. Aika raikas ja kiva. Hei, aika erilainen. Kerros vähän mitä marjoa siellä oli. Mä vaan oma. Kuvasta näkyy. Mä oon tämmönen vanha marjatunnistaja, niin täällä pitäisi olla ainakin mansikkaa, mustaviinimarjaa, vadelmaa, kirsikkaa ja sitten toi vika on... voiko se olla puolukka? Näyttää vähän puolukalta. Ei, se taisi olla blueberry. Eli siis mustikka. No mustikka onkin vähän ehkä parempi vaihtoehto. No ei muuten maistu oluella. Tämä ei kyllä oluelle, mutta aika hyvälle. Tämä on siis olutta, tämä on, mutta tämä maistuu ihan marjoa. Todella kiva. Oikeastaan aika sievä. Vahva suosikko. Hotelli Katinkullan yökerho. Uhka vai mahdollisuus? Sanoisin, että uhka ja mahdollisuus. Musta tuntuu olevan ymmärrystä ikinä lähtemään, koska se, että kun miehet lähtee baariin, niin siinä kestää. On muuten melkoinen työmaa ja... muuten melkoinen homma. Harmi, että Nikon snappi on privaatti. Ottiko kunnon päälle? Hengästyt. Tää on tosi paha. Jaa, kiitos. Tää oli vahva uhka. Eikö mahdollisuus? Yökerho, jossa ei ole meteliä. Täällä voi jutella. Metelin lisäksi täältä puuttuu ihmiset. Ja myös mikä täällä puuttuu on se, että tilasin tuossa napuekinin tälleen starilaisena. Se oli mahdollista saada kyllä, mutta siihen ei saa mitään hepeniä mukaan. Ja maksaa 15 euroa ilman hepeniä. Mä en ole Helsingissäkään saanut niin kallista kintonikkia. Tämä oli kyllä ennätys kintonikki. Siis kallein napuekintonikki, minkä on löytänyt, niin Vuokatin hotellin klubi. Ja uhkometso menee taustalla, kuten tää pitää. Tää on täydellistä. Tää on vähän niinku ois tiistaina Ruotsin risteilyllä. Mulla oli känni sutteri, sori. Oliko paljon sulla oli? 160. Oli ilta ihanin, linnut lauloi ja kimmelsi taivaan kuu. Sinä sanoit menkää me, maalle meidän landelle, mietin nyt juttu tää. Joo, mä lasken, että me nyt lähdetään, niin tää väki vähenee puolella. Mut se ei oo hirveen menetys. Hyvin nukutun yön jälkeen. Rapea huomenta. Tänään Jessen keittiössä tehdään pekoni muffinsia. Tarvitset muffinsin muuan. Itse laittaisin kaksi päälle. Sitten otat täältä pirkka pekoni. Okei, mahdollisimman ehjänä. Sitten sä laitat sen tänne reunalle näin. Ei tästä ei tule kyllä malli esimerkki. Mulla oli kaksi vaihtoehtoa. Voit joko onnistua tai... ei onnistu. Pistää se sinne laidoille. Näin. Pekoni on laitettu reunalle. Ota vegaanausmunan. Noin.
Sitten teemme niitä 100 lisää ja pistämme ne uuniin. Tulee muuten hyvä. Ei onnistunut meidän keittojuttu. Mä oon tehnyt näitä himas vaikka kuinka monta kertaa, enkä mä tiedä mikä meni pieleen, mutta ehkä ne oli noin muffinssi vuolet, sen nimi nyt tuli. Kotona mä oon käyttänyt semmosia kesto muffinssi vuokia, semmosia Tupperware juttuja. Ehkä seinä oli se syy. Eihän tää nyt ihan mennyt taas. No mut siellä on munaa ja pekonia, niin niinku... Voiko mennä muuten mieleen? Ei muuten voi mennä mieleen. Muuten kuin tälleen visuaalisesti. Jep. Mutta hyvä resepti kannattaa kokeilla, kunhan vaan tekee jotenkin sen sellainen, että ne jää kiinni tänne. Janne saa sen niinku läheiseen hieno ulos sieltä. Pekonikaakka. Niko lähetään salille. Jos eilinen päivä vietettiin ihan John Olsonia tuolla laskemassa alppeja, niin tänään vuorossa on sitten tämmönen Casey Neistat-päivä, että pakko päästä salille, tai pakko päästä juoksemaan. Pakko saada ne juoksut sisään, niin kuin Casey sanoo. Vai mitä, Niko? Kyllä. Mut mä sain sut salille. Mä oon ihan yllättynyt, että sä lähit. Siis mä oon käynyt viimeksi noin 10 vuotta sitten salilla, niin mä ajattelin, että nyt mä aloitan uudestaan. En mä tiedä yhtään, mitä mä teen siellä. Meillä on tunti aikaa. Sitten noi kylpyläihmiset tulee takaisin ja sitten me lähdetäänkin vähän aktiviteettiparkkiin. Aktiviteettiparkkiin. Minkä takia salilla pitää saada näin kovaa musiikki? Kaikilla on kuitenkin omat kuulokkeet. Ja varsinkin me ollaan kahdestaan täällä, niin tää pitäis olla seinässä sellainen nappi, että me voidaan painaa vaan muteen ja kun meillä on omia. Tai vähän syvä, kun voisi ottaa niin kuin oman soittimen soimaan, jos ei ole ketään muita salilla. Olotila on kyllä semmonen, että en ehkä normaalisti olisi tullut salille, mutta mulla on sellainen vedonlyönti menossa, että pitää 3 kertaa viikossa harrastaa omatoimista liikuntaa. Ja tänään on sunnuntai ja mä oon tällä viikolla tehnyt vasta 2 suoritusta, joten pakko saada se kolmaskin tällä viikolla, muuten käy huonosti. Meillä on sellainen sääntö, että pitää vähintään 1,5 tuntia harrastaa sitä liikuntaa, tietysti mielellään enemmän. Mutta tänään taitaa olla semmonen päivä, että menee kyllä tasan se 1,5 tuntia vaan. Hetkeä myöhemmin. Mun kameran timelapse on jumittu väärälle suljinajalle. Se kuvasi 25 sekunnin suljinajalle, joten se kuvasi tuossa äskeisestä 1,5 tunnin urheilusuorituksesta vaan 28 freimiä. Mutta mä voin luuppaa niitä tähän näin, niin näyttää siltä, että mä juoksin ihan pirusti. Mikä oli salikokemus? Aika pelottava. Ei enää koskaan. Mutta sä teit ihan salijuttujakin, mä vaan juoksin. Mut vaikka viimeinä meni 4 nukkumaan ja tuli ehkä juotua pari olutta, niin yllättävän helposti meni tää tän päivän sali. Vaikka vaan juoksi. Mut mä kuvittelin, että se olisi ollut ihan hirveetä, mutta olosuhteisiin nähden tää oli tosi hyvä sali. Kerta, kannatti käydä. Nyt on vähän parempi olo kuin tunti sitten. Nyt on se hetki, jota kaikki on odottaneet. Onko tätä enää? Angry Birds -puisto! Tosimiesten paikka, vai mitä oli? Jipaa! Kuka ei täällä koskaan käynyt Superparkissa? Tää on Superparkin yksi puisto, näitä on ympäri Suomea ja Helsingissäkin. Oon halunnut käydä siellä, mutta en oo päässyt käymään, mutta nyt pääsee täällä käymään. Katsotaan mitä täältä löytyy. Pistää tähän joku huippukiva montasi, kuinka hauskaa meillä oli. Meillä on todella hauskaa! Oikein kiva oli ensimmäinen Superpark-kokemus. Pitää kyllä toistakin tulla käymään. Vähän oltiin ehkä vanhoja tonne. Siellä olisi kiva, jos siellä olisi semmosia hetkiä, että siellä ei olisi pelkästään aikuisia. En tiedä, onko siellä semmosia. Mutta nyt oli ehkä vielä vähän liikaa lapsia edessä. Pelotti, että jyrää niitä, mutta hyvin me selvittiin. Jesse, loppuu se vlogaaminen. Mennään, mulla on nälkä. Vetään tähän kohtaan Nikon viimeinen hyppy. Ja... mitä sitten kävi? Nikon viimeinen matka.
nää leikit ollut tässä. Tää oli hänessä. Tosiaan toi edellinen hyppy. Nikon viimeinen hyppy kerta kiellon päälle. Näin kävi. Mä syytän tästä Jesseä, koska sä tilasit noin älyttömän hyppy, missä ei ole mitään järkeä. Mä pyysin Nikon, että kävele ilmassa. Enkä mä, mun on pakko myöntää, mennä oikein osunut siihen. Ei vittu. Pahoittelut. Tarkoituksena tehdä 6 pizzaa, tai jokainen tekee kyllä omat pizzansa, eiks niin? Kyllä. Make your own pizza day. Nyt meillä on vähän kiire, joten siirrytään suoraan siihen valmiiseen pizzaan. Ja kappas, nehän oli meillä valmiina. Arvoin mitä, Niko? Joo. Mä unohin kuvata pizzan. tossa sitä on vähän. En jaksa nyt syödä kaikki. Siinä sitä on. Lähdetäänkö keilaan? Kun kävely on turhan mainstreamia. Sulla on tänään tällä kunnon kunto niinku päivä. On, mä aloitin nyt reenaamista. No niin jo. Kesäkuntoa. Kävely ihan turha. Jep. Tuon kyllä Katinkullan hotellin respalla hyvä palvelu saatiin Nikolle ihan lainaan tommoset kuulee vammahauvat. Täytyy kehua, että nyt on kohdella. No. Alko meno joutumaan. Joo, me itse asiassa googlettiin yksi päivä, että paljon tämmönen maksaa, kun Kalliossa jos baaris on tämmönen. Tää maksaa 3000 euroa! Et himaa vaan. Mä haluun just nää joukkoet. Et himaa vaan. Tää lähtee messiin. Miks just nää joukkoet? No Boston ja Toronto Original Six, kyllä sä tiedät jääkiekkoa kattuna näissä. Tiedät. Seuraavana on vuorossa biljard. Heitto. Sinun... Tää mun Ginin metsästys jatkuu. Tänään vuorossa. Eilen ei saanut Nabue Ginin mitään mukaan. Tänään siihen sai limen ja katajan marjoi. Eiks tähän ole joku koulutus, siis et saa pari viikkoa? Eiks ne saa jonkun koulutus? Niin ja luulis, että tää napuen niin kun se kuka myy ne napuet näille baareille, niin kertoo, että mitä sinne laittaa sekaan. Mitä sä oot siitä, että napue on P-filter lasissa? No sekin vielä, että menee huomannin. Tässä katsotaan kaikkia lakeja. Niin. Tää on nyt tämmönen kunnon triatlo. Meillä on seuraavana peilinä foosball. Kuka voittaa? Tietty määrä. He voitatte, okei. Ja te hävit. Paljon siellä on palloa? On tossa varmaan... Mulla on myös idea. Mä otan sulle se ihan täydellisen kameraan ja käytän tää. Seuraavana päivänä. Tää vuokatireissu on ollut tässä, vai mitä Niko? Kyllä tää on nyt hänessä. Kaikki sä oot antanut. Kaikkeni annoin. Jalkasi jäi tänne. Oli oikein mukava miniloma vuokatissa. Pidempäänkin olisi voinut olla, toi mökki olisi ollut meillä perjantaihin asti, mutta kaikkien on mentävä huomenna töihin, paitsi Nikon, joka on sairaslomalla. Tänään maanantaina ei oikein hyvästi mitään tapahtunut, nukuttiin pitkään. Varmaan ainoa yö ja aamu, kun saatiin nukuttua tällä lomalla, teki hyvää. Ja sitten syötiin tommonen pitkä ja antoisa brunssi aamupala lounas setti tossa, eli kaikki jämäruuat. Ja katsottiin vähän viime yön Grammy-gaalaa, mikä oli aika hyvä. Metallican ja Lady Gagan semmonen yhteisesitys oli aivan loistava, kannattaa käydä varmaan jostain YouTubesta sen näkee. Kannattaa käydä katsoa. Mä nyt teen vähän duunia täällä takapenkillä. Pitää tehdä semmonen LTI-mainos ja sitten pitää vähän leikata ensi perjantain vlogia. Sitten mä ajan loppumatkan Janne ja sen aikaa, että mulla riittää koneessa akku. Me nähdään luultavasti taas ensi perjantaina ja melko varmasti mä oon risteilyllä, apiristeilyllä siinä videolla. En tiedä, onko Rönkön Niko mun mukana kinkkaamassa, toivottavasti. Toivotaan. Muutama euro oli yksin siellä ja sitten ei kautu videota. Mutta se jää nähtäväksi ensi perjantaihin. Tykätkää, jos tekin tykkäätte saunoa saunassa. Mä sanon tässä vaiheessa moro.
Oh.